Kuulujan venäläisen kirjoittajan Viktor Astafjevan 90 viisi vuosi päivälle omistettu osoittelu avatti Louhen keskuskirjastos. Tunne Astafjevoa rinnalla osoitteluhun on kerätty monta kymmentä pohjaisen luonnon fotokuvaa. Enimmät niissä luetti Louhen piirin eläjät, joka kuva on valittu tekstu, mistä tahto Astafjevan kertomuksessa. Tässä on vanha ämmä. Tässä ken on? Kissa. Louhen школа niekat ensimmäisen tuttavuutti uudet osuutteluh. Sen keksi asuu Louhen kirjaston ruoda Svetlana Gulyakina. Fotokuvu osuutteluh työtti rahvas monessa Louhen piirin kyläspäin. Louhes kestingi Sohjanan koskes, Kananaises, Ambarnois, Piejärves, Mäntykyläs. Далижаяксе вие конду pohjan районас Петроскойл да Каннан Лахтеспей. Tänä vuotena täytyy 95 vuotta, kun syntyy Viktor Petrovich Astafjev. Hän on suuri Venäjän kirjoittaja. Louhen keskikirjasto hommasi kuvan näytön. Siksi, jotta muistella, kun hän eli ja kirjoitti. Ja kun sitä voit sovittua nykyään elämän kierran. Kuvis on kaunis pohjainen luonto, tuttavat järvet ja metsät, kylät ja rahvas. Tie voi nähdä äijy kuvua Paanajärven kansallisessa pustospäin. Ne tasui puston opas Tatjana Jungina. Osoittelun piajatus oli löydyä pädevi kuva mihtahto Astafjevan tekstah. Pädejät tekstah kuvih löydy venäjän kielen ja literatuuran opasta Tatjana Zaikova. Hei lugovni idu filmas, kudu on kirjaston rodajat azottih osoittelun avajaisih. Кажется, все успокоилось в селе, уснуло под снегом. Лишь раскаленным металлом сверкнет окно на чьем-то подворье. Oikein kauniit valokuvat. Ja se on oikein mukava, että joka valokuvaksi passaa kirjasta teksti. Voit sanoa, että Viktor Astafjev kertoo joka ihmisen elämästä. Kiitoksia hommajilla ja kiitoksia isokirjoittajalla, kun tulti muistoh muutamat päivät minun elämästä. Viktor Astafjev on oikein suuri kirjoittaja. Hän kertoo meidän kielellä, katsoo meidän silmillä. Sen tähden hän on oikein rakkaini ja tuttava. Tunne Astafjevoa rinnalla osoittelu roda Louhen keskuskirjastos pakkaskuun 20. päivässä. Sen jälleen sitä ruvetaan osoittamaan Louhen piirin kylis. Olga Ognjeva, Svetlana Smolennikova, Nikita Lukin, Louhespäin.